Ampuja pahat asiat, takoo kolmet nuolia. Jussi Huovinen lives in Karelia, a remote region of villages and lakes spanning the Finnish and Russian border. This is the home of the ancient Kalevala, or rune-singing tradition. The Kalevala is an epic song poem. It's part sacred text, part legend, and part spell. It was a major influence on the books of Tolkien, so a lot of its ideas live on in mainstream culture through The Lord of the Rings. Jussi is the last surviving rune singer to learn the Kalevala in the oral tradition. Runo ja laulu ja musiikki, se on ollut niin kuin vähän verenperintönä vanhemmilta, ja he taas kuulleet omilta vanhemmilta, että tämmöinen niin kuin suusta suuhun. Että en ole mitään kouluja käynyt siinä mielessä, mutta tietysti niin kuin siihen aikaan, kun mekin jo kansakoulua ja ei silloin ollut mitään näitä juttuja sillä lailla esillä. Että sieltä vaan niin kuin suusta suuhun kuuluu, ja sitten tämä musiikki ja laulu on ollut semmoinen niin kuin kantava voima. Iäkäsi äijän poika. Thank you. Kiitoksia. Kumma kun se muistaa noinkin. Kiitoksia. Niin se on. Miten ne se on ne sinne niin kuin Iskostunna. tallentuneet. Iskostunut talteen. Se on niin kuin nykypäivänä tuonne tietokoneeseen tallentanut. No, sieltä ajan kuluessa ja niin kuin äsken sanoin, niin kun se aika muuttuu ja ajan myötä muuttuu myöskin tämä, niin kuin nykyaikaistuu tämä musiikki niin kuin tähän nykyaikaan. Sanomaan on aivan sama ja hyvä, ei siinä sen puolella. Suomessa ja sama tuolla rajan takessa Karjalassa. Tähän Stalinin aikanahan tuhottiin kokonaan tämä Karjala, ihminen ja se maisema tuhottiin, kaikki otettiin pois ja se oma äitin kieli otettiin pois. Ja hyvin paljon niin kuin pois jäämässä kaikki, myöskin nyt tässä nyky-Suomessa. Niin minulla on hyvin tärkeänä pidän tätä, että tämä jäisi jollakin lailla elämään vielä, että tämmöistä